Yövymme oudoimmissa hotelleissa, kuten Robotti Dinosaurs hotellissa, Seikkailupuisto-hotellissa, Vedenalaisessa hotellissa ja muissa, jotka ovat todella hämmästyttäviä. Lennämme Souliin ensimmäistä outoa hotelliamme varten. Näyttää ulkoa normaalilta, mutta sisällä sinua tervehtivät robotdinosaurukset, jotka ärjyvät sinulle. Toivottavasti se ei pure. Varo, minulla on terveet hampaat. Se on todella outoa, mutta ei niin outoa kuin robottitaikurit vastaanotossa. He sanovat meille, että meidän täytyy rekisteröityä. Joten käytimme tätä konetta saadaksemme huoneemme avaimeen. Joo, niin omituista ei ihmisiä. Suuntasimme hissiin, pidimme huonekorttia lukijalla ja se tunnisti automaattisesti tarvitsemaamme kerroksen. Sen jälkeen menimme huoneeseemme. Ensisilmäyksellä se näytti melko normaalilta, mutta siellä on tabletti, jonka avulla voi tilata pyyhkeitä, kylpytakin ja hygieniatuotteita. Ja oudointa on, että robotti tuo ne sinulle. Ei voi olla totta. Robotti tekee kaiken itse, tulee luoksesi, kutsuu hissin ja jopa koputtaa ovelle. Hei! Sain pyyhkeen. Tämä on vasta ensimmäinen monista oudoista hotelleista, joita aiomme vierailla, kuten Lego-hotelli, joka on rakennettu palikoista, ja akvaariohotelli, jossa on maailman suurin vesipuisto. Seuraavana aamuna Koreassa suuntasimme seuraavaan hotelliin. Tämä on outo kawaii-tyylinen hotelli. Sisäänkäynti on jo todella söpö. Täällä on myös paljon pieniä ankkoja. Tämä paikka on selvästi päiväkoti. Huoneessa meitä tervehti jälleen joukko ankkoja. Ankkajääkaappi, ankkamuki, ankkatyyny, pehmoleluja on kaikkialla, jopa lampussa, mut oudointa on pallomeri keskellä huonetta. Tiedän, mitä meidän pitää tehdä. Hau. Todellakin. Tuo on diskopallo. Mä luulen, että minulla on idea. Emme ole koskaan nähneet niin outoa kylpyhuonetta. Se on kokonaan tehty puusta, jopa kylpyamme. Toivottavasti se ei vuoda. Seuraavaksi lähdimme Koreasta ja suuntasimme Dubaihin. Ja noin omat jokaisen lapsen unelman yövymme oudossa hotellissa, joka näyttää olevan tehty Lego-palikoista. Sisäänkäyntönä näinpä, että kaikki on tehty Legosta. Vastaanottotiski on todella outo. Se on täynnä Lego-minihahmoja. Kun he valmistelevat huonettamme, voimme pitää hauskaa suuressa Lego-leikkialueella. Ja nyt olemme vihdoin menossa huoneeseemme. Ei voi olla totta. Diskopallo hississä. I wish you over your dream, Sasin merirosvoteemaisen salin. Legoista tehty soihtu. Totuuden hetki. Avaamme huoneemme. Huone vastasi täysin kerroksen piraattiteemaa. Meitä tervehtii jopa Lego-apina. Lisäksi on pöytä, jossa voit rakentaa palikoilla. Tässä on makuuhuoneemme, jossa nukumme kaikki. Mietin, mitä siellä on. Tervetuloa. Niin mitä? Lasketko leikkiä? Te saatte alapedin. Varattu yläsänky Angelinan kanssa. Taidan olla kasvanut liian isoksi tälle sängylle. Näyttää siltä, että Glenn ja minä olemme ainoat, jotka pitävät lastenhuoneesta, mutta Tonilla ja Helenillä oli toinen makuuhuone odottamassa ja yllätys sisällä. Se oli oudoin syntymäpäivä onnittelu elämässäni. Jättimäinen Lego-palikka onnitteli minua, se oli todella outoa. Siellä on myös pieni kylpyhuone, jossa on merirosvopää ja hämähäkki. Toni, tässä on hämähäkki. Juuri tässä. Liekutatteko te minua? Tää on vain ensimmäinen monista oudoista hotelleista, joita pääsemme vierailemaan. Valmistaudun vielä hullumpiin hotelleihin. Huoneen tarkistamisen jälkeen menimme Lego-kaupunkiin ja löysimme Dubain jättimallin, joka oli tehty Legosta. Ja tää on pienoismalli maailman korkeimmasta rakennuksesta, joka on rakennettu Lego-palikoista. Muuten olimme tässä hotellissa toisessa videossaan. Katso se täältä. Sitten päätimme mennä huvipuistolaitteisiin. Minua jännittää hieman tämän vuoristoradan ajaminen. Entä sinua? Ei. Seuraava outo hotellimme sijaitsee Dubain keskustassa. Tässä valtavassa ja epätavallisessa rakennuksessa meitä tervehti Free Flow luksussuitti, jossa on 3 suurta makuuhuonetta ja kylpyhuonetta. Ei voi olla totta. Aivan kuten Turkki. Mielenkiintoisin osa on verhojen takana. Huoneemme näkymä avautuu hiihtokeskukseen. On niin outoa ja hullua rakentaa hiihtokeskus lumella keskelle autiomaata. Tuo on hullua. Miten he toivat lunta aavikolleen? Mutta jos sinulle tulee kylmä, suuresta olohuoneesta löytyy takka.
Se ei tuota lainkaan lämpöä. Ja auduimme pareiksi kokeilemaan kaikkea. Pidetään hauskaa kokeilemalla kaikki laitteet. Toni aloitti ajelulla oudossa lumipallomyrskyssä. Isä, millainen kyyti oli? Mahtavaa. Glenn ja minä valitsimme mennä pulkkailemaan, mutta ensin meidän piti päästä ylös huipulle. Vau! Isi me mennä ylös vuorelle köysiradalla. On outo tunne hiihtää keskellä autiomaata. Se on todella. Tätä. Minä menen ensimmäisenä. Melkein törmäsimme ihmisiin ja lumisodan jälkeen meitä paleli kovasti, joten menimme napostelemaan pizzaa ja kuumaa teetä mukavaan kahvilaan. Olemme jääkahvilassa ja täällä on todella kylmä. Mut onpa siistiä ja outoa, että kaikki täällä on tehty jäästä ja on kaikenlaisia jääveistoksia. Tämä on oudoin paikka, jossa olemme koskaan syöneet ja on todella outoa yrittää lämmetä mukavassa kahvilassa. Vihdoin he toivat meille pizzamme. Jee. Mitä? Ananaksen kanssa? Mamma mia. En nähnyt tätä. Se on Mamma Mia. On niin omituista syödä kuumaa pizzaa jääluolassa. Mikä on vielä oudompaa on se, että olemme aavikolla. Nyt on aika seuraavalle oudolle hotellillemme. Menemme kylmästä hiihtokeskuksesta keskelle aavikkoa. Yövymme pienissä taloissa, jotka ovat täysin hiekan peitossa. Meillä on jopa eläimiä ja käärmeitä ympärillä. Ei mitään muuta kuin autiomaata ympärillämme. Minne toit minut? Hiihtokeskushotellin jälkeen tää aavikkohotelli oli todella outo. Joo, se on niin hullua. Se on täysin hiekan peitossa. Se on kirjaimellisesti talo, joka on rakennettu hiekkaan. Jos palelin siellä takana, nyt olen kiehumassa. Joten vietämme yön näissä oudoissa maahan haudatuissa taloissa, joissa on vain yksi makuuhuone ja kylpyhuone. Sitä paitsi peili täällä on sijoitettu todella outoon paikkaan. Huonekierroksen jälkeen menimme ulos tarkistamaan, millaisia epätavallisia aktiviteetteja täällä on tarjolla. Kun äiti ja minä ratsastimme kamelilla, Toni ja Glenn menivät laskemaan hiekkalaudalla. Tämä on hullua. Eilen me hiihdimme ja nyt laskemme kirjaimellisesti hiekkalaudoilla. Minä lasken hiekkalaudalla. Oli erikoista ratsastaa yhtenä päivänä lumella ja sitten seuraavana hiekalla. Oi! Se on hieman vanha paikka, jossa meillä on trampoliini. Tapasimme myös joitakin outoja ihmisiä. Here comes the ice blast, ready for the dawn! Illan tullen menimme katsomaan iltatuliesitystä. Miten he eivät pelkää polttavansa hiuksiaan? Illallisen jälkeen tapasimme haukan. Se lensi käsistämme läpi, mutta siinä ei ollut kaikki. Muutama tunti myöhemmin olimme lähdössä kuumailmapallolennolle. Katso kuinka iso se on. Voit uskoa, että se nousee 120 metriä ilmaan. Se on niin valtava, että auto piti sitä alhaalla, jotta se ei karkaisi. Me nousimme koriin. Äiti pelottaa sinua. Unelmasi on vihdoin toteutumassa. Mennään. Voi, täällä on tosi kuuma. Kun he lähtivät, se oli pelottavaa. Mutta kun nousemme korkeammalle, näkymät muuttuvat yhä kauniimmiksi. Ehdottomasti ainutlaatuinen kokemus. Seuraavaksi vierailemme vielä oudoimmissa hotelleissa. Valmistaudu johonkin täysin järjettömään. Nyt on aika lähteä Dubaista ja suunnata Montenegroon vielä oudompaan sienimuotoiseen hotelliin. Tää on oudoin hotelli, jonka olemme koskaan nähneet. Katso kuinka korkea se on. Puiden kätkössä oleva jättimäinen sieni on hotellimme. Täällä taitaa sataa niin paljon, että se kasvoi näin suureksi. Katsotaan, mitä sisältä löytyy. Se on itse asiassa sienen muotoinen. Jopa lamput täällä näyttävät sieniltä. Keittiössä on vedenkeitin, liesi ja pieni jääkaappi. Vaikkakin se on tyhjä, epäilen, että siellä olisi sieniä. Voi luoja, miten pääsit tänne ylös? Vau, kato mitä löysin. Oi kato, siellä on tikkaat. Mennään Tonin luokse. Toisessa kerroksessa on makuuhuone, jossa on 2 sänkyä ja joitakin outoja luukkuja. Mikä tämä on? Oi ei todellakaan. Näyttää siltä, että tästä voi hypätä alas. Hei Glenn. Ei, meillä se on näyttää, että täällä on tosi lämmin. Päätimme juoda kuumaa teetä lämmittääksemme ja levätä vähän. Ja valmistautukaa seuraavaa outoa hotellia varten. Suuntasimme Serbiaan. Seuraava outo hotellimme on vene.
Me nukumme hotellissa veden päällä. Kyllä vain. Mutta oudointa on miltä se näyttää sisällä. Mennään. Toivon, että kaikki on tehty kullasta siellä. Kun nousimme kannelle, emme nähneet mitään jännittävää, joten menimme suoraan alas hyttiin. Se näyttää todella vanhalta ja hieman kammottavalta. Kun menimme pidemmälle, meitä tervehti massiivinen baarikiski. Se on huonoa. Edes valokytki ei toimi. Katsotaan mitä muuta meitä täällä odottaa. Loput veneestä on tilava lounge-sohvilla ja makuuhytillä. Täällä on paljon outoja maalauksia ja patsaita. On kuin olisimme Kreivi Draculan salissa. Toivottavasti täällä ei ole kummituksia. Oi, katso, tuolla on vene. Se purjehti ennen. Wow, miltä vuodelta tämä on? Ennen kysyä. Siellä on kello. Jos jotain tapahtuu, mä voin... Ahoi, olemmeko uppoamassa vai mitä? Tämä vene tuntuu todella vanhalta ja turvattomalta. Me vain toivomme, ettei se uppoa nukkuessamme. Tää on todella outo hotelli. Mutta seuraavasta luvataan tulevan vielä oudompi. Miten se voisi muuttua yhtään oudommaksi? Serbiasta menimme takaisin Dubaihin videon oudoimpaan hotelliin. Yövymme vapaapudotuksen luksusviitissä, jossa on sisäparveke ja valtava ikkuna, joka peittää koko olohuoneen seinän. Miten se edes suhtaa? Mutta ei, tää paikka on 300 jalkaisin. Mutta se ei ole siistein osa. Jos menet yhden tason alemmas, mä näet Mitä? Mahtavaa! makuuhuone, josta on näkymä suuren akvaarioon, joka on täynnä kaloja. Hei, siellä on haita, katso! Tämä on niin uskomatonta. Tapa. Yövymme akvaariossa. Ja usoin köpes, mikä laat katsitsua. Emme voineet irrottaa katseita kaloista, mutta katsotaan, että onellamme on oma yksityinen hissi. En ole koskaan ennen nähnyt tuota. Siistiä. Kestää aika pitkään, eikö? Sitten menimme illalliselle vedenalaiseen ravintolaan, jolla on 1 Michelin-tähti. Tällä ravintolalla on oma jättimäinen akvaario, joten syömme kalaa katsellen kaloja. Niille, jotka eivät tiedä, Michelin-tähti myönnetään paitsi maun, myös ainesosien laadun, esillepanon ja sisustuksen perusteella. Se on pommi. Onko tää turvallista? He toivat meille seuraavan annoksen, eikä meillä ole aavistustakaan, mitä meidän pitäisi syödä. Ehkä se on vain meille ihailtavaksi. Niin outoa. En pidä siitä. Oli vaikea erottaa ruokakoristelusta, koska kaikki näytti todella oudolta. Ja on vielä oudompaa syödä kalaa, kun muut kalat tuijottavat suoraan sinua. Menimme nukkumaan hotellille, koska huomenna suuntaamme suurimpaan vesipuistoon, jossa on haita. Vain leikkiä. Se on oikeastaan valtava akvaario, mutta olimme todella menossa suurimpaan vesipuistoon. Olemme tämän vesipuiston suurimman liukumäen vieressä ja siinä on niinku pelottavin pudotus, kun olemme juuri menossa alas siitä, vai mitä Angelina? Ei, en tee sitä. Olemme kiipeämässä pelottavimmalle liukumäelle. Jännittääkö sinua? En tee sitä, mutta he sanoivat ylhäällä, että ainoa tapa alas on liukua. Mennään. Life could be a dream.